Moi mä Antti ja tervetuloa uuden Parkit haltuun jakson pariin. Hei Helmeri, missä me tällä kertaa ollaan? Hyvää päivää sinne kaikille kullannupuille. Me ollaan tällä kertaa Hyvinkäällä. Ei hyvin meekään. No huonostikaan. Ei huonosti mene, mutta ei hyvinkään. Näin ne sanoo täällä. Ei varmaan kukaan oikeasti sano. Ei. Tervetuloa Parkit jakson haltuun pariin. Mielenkiintoinen parkki. Puhuja mitä sattuu. Hetkinen Moose. Mitä? Katoppa! Onks meillä tulossa joku special vieras? Onks mulla salattiin mun hampain? Hei, tulkaa tänne nyt. Villi Matias Rantakokko. Ei, hyvä, kun voit spottaa vähän. Ei, joo. Miten se täällä? Täällä on tämmönen jumppasali, niin mä sille tänne. Kävinpä sattuma, koska me ollaan tultu kuvaamaan Parkit haltuun jaksoa tänne Hyvinkäälle. Niin haluatko tulla meidän special guestiksi? Ai tossa on skeittiparkki. Sun skuuttikin vahingossa mukana. Joo, mä tänne toin. Aika hyvä. Lähdetäänkö ottaa Parkit haltuun? Lähdetään ottaa. Let's go. Okei Matti, näissä Parkit haltuun videoissahan me käsitellään aina uusi parkki. Lähdetään tästä betonin härpäkkeestä. Parit temput siinä jo. Mä laitan tästä nopeasti kypärä päähän, mutta Mattihan on Suomen mestari vahauksessa. Mikä niinku sun vahaustekniikka on? Mä yleensä aina niinku aloitan näistä reunoista, että mä vahaan noin oikein hyvin, mutta tässä ollaan vaan tossa päällä, niin voi vaan vetää tähän näin. Onko toi pyörivä liike se kaikkein tärkein? Täällä niinku hoituu sille aika vikkelästi tää homma. Kannattaako ranteet lämmitellä ennen kuin, ettei vaan satu mitään? No siis joo, kannattaa. Ja nyt oli ottaa vähän lämpöä tuolia, niin saa niinku... Joo, et onks niinku joustoa polvissa? Pientä joustoa polvissa pitää olla, joo. Jos tönkkänä lähdet vahaamaan, niin se on vähän epämukava homma. Mitä vahaa sä sit yleensä käytät? Semmonen bolsiuskynttilä on aika hyvä. Joo. Ja nopea vinkki, jos jätät sen sun vahan tänne parkille, niin älä jätä sitä mihinkään aurinkospottiin, koska sit kesällä se sulaa ja Parisee paikkaa, niin sieltä porukka voisit käyttää sitä. yhteisöllisyys. Tiedätte, Parkit haltuun jaksoissa ländit voi olla mitä on. Me otamme kaiken. Ottakaa tekin. Okei, eli pitää mennä siihen niinku päälle, koska me ei reunoin vahattu. Mene siellä, missä on vaha. Seuraa vahan uria. Tää on kuin semmonen Hannu ja Kerttu. Nyt me kerätään niitä leivänmurusia. Matti pääsi melkein jo sinne piparkakkutalolle, mutta jäi pikkasen vajaaksi ton verran. Sitten dippas. Ei saa dippaa leivänmurusia maitoa ennen kuin ollaan perillä. Piparkakkutalo saavutettu. Mikko laittoi viime videon viestiä, että nyt pitäisi kyllä saada joku feikki fiffe tähän seuraavaan videoon. Tähän voisi pistää, jos se lähtisi tosta. Tää on Mikko just sulle. Otetaan sama. Sama klippi. Nyt on pakko onnistua. Vai nyt? Mut me puhuttiin ländeistä. Me otetaan se. Otetaanko me toi? Otetaan toi. Otetaan Se toi. oli kuitenkin samaa linjaa vielä. Ja täällä on myöskin tosi hyvä flättireili. Pari temppusia. Artulle shoutoutti tuolta Matiakselta. Hei Moose, pitäisikö sultakin saada pari temppua? Joo, hei. Mä oon hemmi treenannut Kontulan skuuttivuorolla. Flättireiliä, backboardia ja fronttiboardia. Ja. Nyt on talvikausi ulos. Nyt ne pitäisi tehdä täällä ulkona. Helposti. Sama klippi fronttiboardi. Ja kiva vippi sieltä. Mitä sanoo Matti? 5/5. Kontulasta on ollut hyöty. Vaikka ollaan alussa ja Special Visionit tulee lopussa, mutta Matilla oli joku spessuhomma tonne pokettiin. Joo, täällä on tällainen puulipoketti niin kuin näette. Mukavasti voi ottaa vähän puuliäämistä haltuun ja katsotaan mitä Matti keksii meille. Siellä oli jotain spesiaalia. Tulkaa vaan perässä. Rohkeasti vaan katsomaan tähän. Hän pläntti sieltä. Ai moikka. Lukeeko tossa nice? Nice. Täällä on norsu. Allergia ei oo leikiasia. Mennäänkö tohon niinku keski-obstaakkelihommaan? Tossa on vaikka ja mitä? Paikakruunu. Oli smooth. Se oli smooth.
Oh! Tähän joutuu taistelemaan, mutta mä käytän kaikki mitä mä saan. Kyllä. Laitan pankkia ja lähden pois. On hyvä. Se soos. Pyörivä liike. Muistakaa. Pyörivä liike. Mutta annetaan mestarin tehdä työnsä rauhassa. Muistakaa myös laittaa tänne, jos bluntteja vedätte. Ekalla. Ensimmäisellä yrityksellä. Mitä Grindi sanoo? Rohi, rohi. Siitä ihana iho kanan lihalle kun rohisee. Täällä on talven aikana saanut tää hänkkä vähän damagea. Tästä on tullut tällainen pieni heitto, tällainen aaltomaisuus, niin tää on ihan hauska. Mutta lähdetään nyt seuraavaksi sitten tähän mötkylään. Oh my god, sä teit kunnon voltin tosta yli. Parkour. Tolle alas tosta noin. Instant replay. Otetaan tuohon instant replay. Parkour. Voittakaa pelkonne, voittakaa traumanne ja elämähymyille. Välijumppaa on aina tärkeä, varsinkin jos sä katot sun kaverin temppuja. Niin muista vähän venytellä ja olla vetreä. Koska sit kun sun oma vuoro tulee, niin ikinä ei tiedä, milloin pitää olla valmis. Balls of Steel. Pallot tehty teräksestä. Halo? Herra Ländy, teitä tarvittaisiin nyt paikalle. Okei, täältä tuli kirkkuori. Täällä on Ländy-lipuke. Matti, täällä on Ländy-lipuke sulle. Ota tos. Tuuli heitti vähän, mut sain. Hyvä koppi oli. Aika kiva, kun oli yksi jäljellä vielä. Katoppas! Hyvä, että oli jäljellä vielä. Joo, yksi oli. Onneksi oli yksi tallella. Oliko se pehmeä länti? Ai, sano viime videossa, että pitää ländää pehmeästi. Niin oliko se pehmeä? Ja seuraavaksi Matti. Otetaan nopea tämmönen pikku möhkylä. Matti sanoi, että siitä voisi jotain riipasta meille. Kovan voltin tänään. On se aikamoinen ukkeli. Laittakaa Matille tohon noin, että minkälainen ukkeli se Matti oikein on. Kommentti. Miau. Joo, eli tämmönen nopea spesiaalivisio, vaikka se on vasta myöhemmin tuolla, mutta tää on tämmönen vähän verkkiseinä, niin voidaan heittää femma tosta yli tänne. Moi. Tässä on tämmönen iso hänkkä. Tässä on iso Matti. Vähän loppuvauhit siinä, mutta ei se mitään. Ollaan Matin kanssa paljon kilpailtu vahauksen maailmanmestaruuskisoissa. Muistatte ottaa hyvä haara-asenno tonne ja ristikääntö. Ja ristikääntö. Ja ristikääntö. Mä en oo vielä oppinut näin edistyneitä tekniikoita. Laittakaa nyt kaikki kynät ja paperit esille sinne ja kaikki kotivahaajat siellä.
aina kun se kolauttaa uudestaan, niin sit se tulee vielä pahemmin. Niin. Matti otti vähän damakea tonne kantapäähän, niin annetaan Matille pikku breikki. Mä voisin vetää ton ison hänkän vaikka backside board slideen sitten teille. Mulla on tämmönen vanha kantapäävamma, niin otti vähän osumaan, niin pitää nyt jotakin päkiellä koittaa vaan lännetä. Mouna! Tervetuloa Special Vision pariin. Tänään meillä on tällainen erittäin mielenkiintoinen reili. Alamäki tai ylämäki. Kysymys, kumpi on maailmassa enemmän, ylämäki vai alamäki? Vastaus on, molempia on yhtä paljon. Oho! Joo! Joo! Yes! Eikö se ollut siinä? Siihen on mun mielestä ihan hyvä lopettaa. Mikä temppu? Aikamoinen. Kama. Sieltä tuli Miikolle feikki 50. Kiitos. Hei! Tähän loppuun me olemme Helmeri aina arvostelleet tämän parkin. Aloitetaan special guest. Ei, mä pääsin vieraaksi. Sä ennen käynyt täällä? Kerran käynyt joskus 5 vuotta sitten. Mut hei, Matias, annat 0-5 arvosanan ja vähän perusteluita parkille. Sanoisin, että on ihan semmonen 4/5. Tää on kiva tämmönen niinku vanha-aikainen. Ja semmonen ihan sama kaava kuin kaikissa niinku nykyparkeissa. Tosi hauska, tosi hauska. Mitä sanoo Moose? Se sanoo, tykkään tosi paljon. Tuolla takana on lampi, missä kukaan ei ole koskaan uinut. Kommentoi tänne videoon, jos siellä voi uida, koska silloinhan tää olisi niinku ihan 5/5. Joo. Itse parkkina löytyy vähän aloittelijoillekin hommia, ei ole kaikki niin haastavia, mutta sit on haastavia juttuja. Solid 4/5. Tämähän on vähän toiminut jopa mun localina tässä niinku viime vuosien aikana. Mä tykkään tosta flättireilistä tosi paljon, siihen on tullut hinkkailtua kyllä niinku vaikka mitä. 4,5/5. Just siitä, että tää on vähän omalaatuinen. Justiin vaikka tääkin meidän vieressä. Missä muualla on tällainen metallinen teräsbetoni. Taivas lyö tulta. Yleensä niinku kaikki tämmöset letket on tämmösiä just minkä päälle Niin, istutte. niin, Et se loppuu tohon. Tähän ottaa kiinni sitten ja tökkää. Voi niinku ihan vapaasti tehdä mitä vaan. On hyviä soundeja sit. Kyllä, rohise. Laittakaa tekin kommentteja, mitä te tykkäsitte tästä parkista. Ja ootteko käynyt täällä? Ja ootteko käynyt uimassa tuolla niin kuin Moose sanoi? Te tiedätte, mitä tehdä. Tykkäys, kommenttia, kello päälle, subscribe ja näin poispäin. Laittakaa myös kommenttia, minne pitäisi tulla seuraavaksi. Kuka muu vieras voisi tulla? Paljon kysymyksiä. Laittakaa vastauksia kommenttikenttään. Kiitos. Nähdään ensi kerralla.